Terve. Ja se olisi taas haikultion aika. Toki, siis sanottakoon nyt, että toistaiseksi, ainakin toistaiseksi, jollei uusia ilmaannut mun enään eteen, niin tää on viimeinen. Eli Massaman curry chicken, eli voin kertoa, että tuoksuu kyllä enemmän joltain isoäidin jauheliha tai jauheliha kastikkelu tuoksuu enempi joltain semmoiselta. Makukin on yllättäen melko lähellä. Tässä nyt muotoilis. Ei tää pahaa oo. Teillä kyllä mitään hyvää käy. Voin en kertoa, että ehkä joku tykkää, mutta ei tää nyt ainakaan hommia makuhermoja mitenkään hirveästi kutittelee. Niin. Tästähän nyt sit sanois 3/5. Ollaan suurin piirtein just siinä. No, mitä tulee siis näihin videoihin, niin olen ostanut jokaisen tai kuultion aivan itse. Eli muistutetaan tästä asiasta nyt tässä kohtaa. Ja kysymykset taikuutioihin liittyen kannattaa esittää Googlelle, eikä minulle, koska Google osaa paremmin vastata kysymyksiin. Ja mua ei kiinnosta lähteä itse hakemaan niitä tietoja sieltä, ne joita se nämä tiedot, kyseisten tuotteiden speksit kiinnostaa, niin Google kyllä äkkiä löytää. Ja mutta sen verran sanottakoon, että eiköhän se hinta pyöri siinä 3,5 € tuntumassa per törppö. Eli riippuen toki kaupasta, että hinta saattaa vaihdella kaupoittain. Ja mitä oletettavammin myös vaihtelee. Elikkä, niin. Mut nää videot oli tältä osin tässä. Eli tää on nyt sit 12 viikkoa, herranjumala. Toki aikaisemmat on kuvattu jo joulukuussa. Eli mä kuvasin tämän viimeisen nyt vasta tässä kuussa, koska tää tuli mun silmien eteen vasta huomattavasti myöhemmin. Ja mitä tulee sunnuntaina jatkossa? No, siellä on ainakin yksi kebabipizzeria video tulossa. Se on maannut tuolla koneella nyt varmaan toista kuukautta. Eli siis testissä pizzeria kebabpilat. Tuolla näette läjän pulloja, niin niistä on tulos video. Siis lähinnä tarkoitan noita juotavia, mä en todellakaan puhu tästä fairipullosta. Eli sunnuntaisin jatkuu edelleen maistelut, eli tää pysyy edelleen tällaisena. Toki sieltä on yksi vähän spesiaalimpi maistelu tulossa ainakin, että Dr. Pepperia on sitten 3 lajia, joista yksi on jenkkiversio. Eli niin, toki video on vielä kuvaamatta, mutta anyways. Mut hei, kiitos kun katsoit ja se on morjes.